Mä tarviin haanil. Täällä on jotain muuta. Täällä oli tää Kitkajärvi. Tää ei tuu pintaan. Ja se ulkonäkö, mitä tuossa kävi äsken, niin se oli ihan sen näköinen, että se voisi olla karppi. Ei. Ei ole. Iso sampi. Me tuottaa tuo Ikean kassi. Joo. Mä ymmärrän. Se on merkkikala. Älä kokeile. Ei, älä tee sitä, kun mulle tulee videolle.
mä löysän siimaa sulla jo. Kyllä se pysyy siellä jo. Varasta mun siimaa. Tonne. Se saa siitä hyvin ne. Niin, mutta mikä siinä lukee siellä?